Tässä on nyt pari ihan näppärää olkapääliikettä. Ei ehkä ihan aloittelijoille, mutta siinä vaiheessa, kun tarvii vähän monipuolisuutta deltsitreeneihin ja varsinkin, jos siellä on erilleen pumppitreeni. Ensimmäisenä on tollanen kuin nopeusviparit vetokumeilla. Eli siihen tarvii tollaset kahvalliset vetokumit. Astutaan niihin suht leveelle päälle, että siellä on niinku alhaalta saakka vastustaa. Sitten ruvetaan tekemään vaan todella nopeeseen tahtiin pumppaavia vipunostoja. Ja tuossa liikkeessä yksi oleellinen pointti on se, että heti alkuun spennaa vatsan sille, että siinä ei tule mitään sellaisia selällä heilumisia ennen kuin se alkaa mennä tosi rankaksi. Et siinä lopussa voi muutaman toiston vähän heilua, mutta se mitä tuossa tapahtuu, niin sä saat noilla vastuskumeilla tehtyä turvallisesti äärettömän nopeasti toistoja, jolloin tulee lyhyessä ajassa iso määrä verta pumpataan sinne lihakseen. Ja tää on nimenomaan pumppitreeniin ihan mahtava. Siinä kestää ehkä ensimmäisen sarjan jälkeen vain parikymmentä sekuntia, minkä jälkeen sen huomaa, että sinne alkaa vähän turvotusta syntyä ihan eri tavalla, että ei kannata kokeilla samaa systeemiä millään käsipainolla, että noin vastuskumit, vetokumit on tohon ihan ehdoton juttu. Toinen on sitten tällainen tavallaan yhdistelmä, mä oon baitannut ton ihan kylmästi Heinosen Tommi jostain Espanjan videosta, ton Smith-viritelmä ja sitten liike on ehkä enemmän Uusitalo-Arin jutuista, eli heitetään smittiin about vyötärykorkeudelle toi tanko, jos siihen löytyy tollanen pehmusta, niin se on oikein hyvä siinä. Sitten kumarrutaan siitä yli ja jalkojakin kannattaa ehkä pistää pikkasen taaksepäin siinä. Otetaan noin käsipainot ja sen sijaan tehtäis vipareita niinku Tommi. Tehdään tollasta takaolkapääsoutua neutraalilla otteella, työnnetään kyynärpäät suoraan sivulle, ei mihinkään taakse vaan sivulle. Ja sitten hissataan vaan siellä lyhyttä liikettä, kunnes jossain vaiheessa se käy liian raskaaksi, jolloin tehdään mekaaninen pudotus ja jatketaan ihan kunnon venytyksestä niitä toistoja. Ja tossa on aika oleellista se, että se kyynärvarsi pysyy koko ajan pystysuorassa, eli ei ruveta vetelemään siellä millään hauiksilla tai tollasilla, vaan pelkästään se takaolkapää tekee siinä työtä. Se on aika näppärä, että tässä voi tehdä jopa suht raskaita takaolkapääsoutuja ilman, että se ottaa kauheasti alaselkään, koska toi tanko tukee sitä. Ja toisin kuin esimerkiksi istuen versio samasta liikkeestä, niin tässä tulee ihan venytyksestä saakka noi toistot. Se ei ainakaan pidempikätisillä ukoilla onnistu esimerkiksi penkillä istuen. Mutta tässä on pari tällaista liikettä, ei todellakaan mihinkään ihan aloittelijoiden 3x8 perustreeneihin. Muut siinä vaiheessa, kun siellä on pumppitreeniä ja vähän tarvetta monipuolisemmille liikevalikoimille, niin tollasiakin kannattaa kokeilla.